vielä täällä. Jumalauta, tossa oli sellasia kuusentaimia pystys tässä nurkalle. Tossa olisi männyntaimi. Nää piti istuttaa siitä muuhun. Täällähän on jo ruohon melkein ajettu. Siivous hommaa. Paskaa nurkat tässä tänne. Täällä on vielä näitä vitun peltejäkin perikkeen. Tonne. Laitto Laslo istutti pari taimta. Vittu, tässä on jo joku rötökasa perikkeen. Vanhaa pelti kattoo. Täälläkin on puutavaraa. On. On. Tonne on varmaan haudattu jo tonne kivikasalla. Jonnekin laitoin jo reikiä vähän tukkoon, ettei sinne vahingos eläimet tee pesää, saatana. Ai niin, toi helvetin kuivainen omenapuu pitäis vissiin saatana nuoksata näkin helvettiin. Me ei pesässä käy enää asukkaita, tai se saa jäädä siihen. Vittu, mä nyt rupesit saakka. Vittu, en taida nyt ruveta. Vittu, ottaa motorisaha ja vetää tosta saatana juuresta asti perikin. Lämmiä nyt rupesit saatana saamaan. Ei jaksa. Joo, pikkuhiljaa. Siinä olisi rapar periäkin ja näin. Kyllä tää tästä myrsky ylttyy ihmisen. Iltaa kohden. Olihan se käsisahalla vedettävä, saatana. Mennästi jättää töitä. Tänne rötökasalla. Siinä on vanha pesä. Vittu. Ei oo enää hoksat tossa. Jääkö nyt tohon vielä? Siihän on vittu uusi kasvamassa vieressä, eikö? Näin.